kaikille! Tänään meillä on vuorossa Kylie Jenner huulimeikki-tutoriaali ja lähdetään saman tien liikkeelle. Eli ensimmäisenä rajataan huulet. Mulla on käytössä tällainen Catrice Cosmeticsin huultenrajauskynä sävyssä Hey Macadamia Hey. Eli tällainen rusehtavan sävyinen huultenrajauskynä. Se on aika tunnusomainen sävy Kylelle hänen huulimeikissään, tai ainakin siinä, mikä on nyt pyörinyt paljon tuolla sosiaalisessa mediassa ja kauneusblogeissa näkynyt. Ja lähdetään tosiaan siis rajaamaan huulia. Mä rajaan ne siten, että ylähuulen mä rajaan pikkusen yli sen luonnollisen rajan ja alahuulen sitten siitä samasta kohtaa, missä mulle menee luonnostaan raja. Tämä sen takia, että pysyisi paremmin balanssissa, kun ne on luonnostaan vähän eri kokoiset. Rajauksen jälkeen mä täytän kevyesti huulet siihen noin puoleen väliin, eli en kokonaan. Sitten mä otan tuollaisen Runaway Collection paletin ja siellä mä huidonkin, eli tarkoitus on käyttää jotain noista rusehtavan sävyisistä huulikiilloista, jonka mä levitän nyt siveltimellä koko huulelle. Ja kannattaa muistaa olla huolellinen sitten noita huulten rajoja tehdessä. Take my hand now, follow me by moonlight, reality into a dream. Keep my secret. Sitten vähän siistitään niitä rajoja, etenkin amorinkaaren kohdalla kannattaa muistaa olla huolellinen. Se saa erottua aika selkeästi, joten siellä voi pikkusen rankemmalla kädellä rajata sen ylähuulen. Tämän jälkeen sitten mä otin tuo Vision Dermablend väritöntä irtopuuteria ja ihan sormella nappaan sieltä pienen määrän sitä puuteria ja taputtelen huulille. Eli tarkoitus on saada sellainen mattaisempi efekti, mutta huulten ei ole tarkoitus jäädä ihan himmeiksi. Joten nyt kun meillä on siellä tuo rusehtava huulikiilto alla ja siihen päälle laitetaan sitten tuota puuteria, niin huulten tai tuon meikin lopputulos on sitten enemmän tollanen satiininen, mutta ei kuitenkaan semmonen selkeästi kiiltävä. Kun mä mennyt huulet läpi sillä puuterilla, niin mä palaan vielä takaisin siihen samaan rajauskynään ja menen läpi uudestaan noin huulten rajat, jotta saadaan mahdollisimman sharppi lopputulos. Erityishuomiota mä tietysti kiinnitän tuohon amorinkaareen, ja jos tuntuu, että millään ei meinaa tulla riittävän tarkkaa rajaa, niin lopuksi sitten voi vielä mennä läpi ne huulten reunat ihan siis peitevärisiveltimellä ja vaalealla peitevärillä. Ja sitten me ollaankin valmiita, eli todella nopea, simppeli huulimeikki, jolla saa vähän täyteläisemmät huulet. Kiitoksia paljon katsomisesta ja palaillaan myöhemmin. Moikka!